Tervetuloa Saku Stars 2020 Helsinki kulttuurikilpailuiden avajaisiin. Tämän vuoden kilpailut järjestää Stadin ammatti- ja aikuisopisto. Tapahtuman teema Dream Hard inspiroi ja kannustaa osallistujia tekemään oman parhaan suorituksen. Juontajina tänään tapahtuman avajaislähetyksessä sinun kanssani menossa on Sara Sarmisto ja David Dawkins. Ja minun nimeni on Roland Rasanen. Kiitos, että olet mukana. Tänään on tehty historiaa. Saku Star -kulttuurikilpailut järjestää nyt ensimmäistä kertaa hybriditapahtumana, eli osittain livenä ja osittain virtuaalisena, jossa kilpailijat voivat osallistua etäyhteyksillä omasta koulusta käsin tai tulla paikan päälle Stadiin näyttämään taitonsa. Myös tapahtuman perinteiset juhlagaalat, kuten avajaiset, toteutetaan virtuaalilähetyksenä. Nyt saammekin nähdä upeita esityksiä ja kulttuurikilpailun loistoa. Ensimmäisenä meille esiintyy kaksinkertainen Poetry Slamin Suomen mestari ja tämän kevään Talent Suomi-finalisti Juho Kuusi. Kuusi on esittänyt lavarunot aktiivisesti yli 10 vuotta, viihdyttäen ja haastaen yleisöä niin pienten kahviloiden nurkissa kuin isoimmilla lavoilla. Ulkomailla saakka. Hyvä yleisö, Juho Kuusi. Tämä on esitelmä sudesta. Koiria on jos jonkinmoisia. On miellyttämisen halusia vässykkäkoiria. Koiria, jotka ei haluisi olla koiria, vaan kissoja tai lemmikkipossuja. Koiria, jotka ei halus lipittää vettä siitä limasesta kiposta, vaan kiskoa kossua. Mutta ei saa, koska koirien elimistö ei muka kestä viinaa. On villakoiria, puuvillakoiria ja latekskoiria, vinttikoiria, kellarikoiria ja toisen kerroksen koiria. On luonnehäiriöisiä öykkärikoiria, rasisteiksi opetettuja äliömöykkärikoiria, ilkeen näköisiä isoja koiria, jotka on hankittu penisten pidentimiksi, pehmeitä ja pörrösiä koiria, jotka on hankittu miksi, jotta niiden omistajat ei vaikuttaisi niin kovilta kuin ne on. On koiri, jotka on hankittu, koska ne mahtuu käsilaukkuun, kun niiden omistajat ne ei tiedä, mitä muuta sinne voisi laittaa, ja ne räksyttää jatkuvasti, koska no, kuka nyt haluaisi viettää jossain laukussa aikaa. On koiri, joilla on oikeasti ihan oma luonne tai persoona. On koiri, jotka on oikeasti puhekyvyttömiä ihmisiä, koiria, jotka toimii välittäjinä keskisen ja alisen välissä. On kulkukoiria, alikulkukoiria ja lagavia tiensulkukoiria, huumekoiria, diilerikoiria, entisiä nipakoiria, lukiolaiskoiria, amiskoiria ja koulusta pudonneita koiria, paimenkoiria, pelastuskoiria ja perusduunarikoiria, työttömiä koiria kusemassa lähi räkällä noven pieleen kello 10, pitkäaikaistyöttömiä koiria, jotka toivoit vois vain jäädä makaa kyljelleen. On koiria, jotka tekee sekunnilleen tasan 18 tuntia duunia 3 kuussa. Koiria, jotka ei halus dela-avaruusraketissa vaan käydä 3 kuussa. Tai no, en ole ihan varma, että onko sellaisia koiria.
On aina syyllisen näköisiä koiria, aina syyttömän näköisiä koiria. Koiria, jotka ei osaa tuntea syyllisyyttä tai suunnitella kostoa, pureskellessa sun popoja, buffeva yrittää helpottaa pahaa oloaan. On koiria, joita ei vaan voi moittia, kun ne on niin söpöjä, mä en kestä. Mut ihmisten, jotka matkii koiranpennuilta ilmeitä, pitäisi saada naamaan avokämmenestä. On papanoita syöviä koiria, koiria, jotka syö kuolleita myyriä ojista, koiria, jotka ei välitä niistä kuivatuista sian korvista. On koiria, jotka syö minuutissa koko pellin lisän mokkapaloja pöydältä ja on vaan, et ei täs mäti, meitsi aina leipoo hullut mätöt, kun on polttanut dänkkiä. On koiria, joita joissain kulttuureissa syödään, koiria, joita joissain kulttuureissa ei syödä, vaan ihmiset sanoo tuohtuneena possupala poskessa, miten kukaan voi syödä koiraa. On koiria, jotka tietää sekunnilleen, koska niiden laumanjohtaja tulee takas kotiin. Mut oikeesti, niiden laumanjohtaja ei vaan tiedä, miten koiran mieli toimii. On koiria, jotka pissaa ja kakkaa sisälle ja saa siitä huutia, vaikka niiden omistajat on pelkkiä luuskia ja sieltä vetää kokkelinsa seassa ruutia. On koiria, joiden omistajat on empatiakyvyltänsä ruumiita ja on selvinnyt eläinsuojelusrikossyytteistä pelkästään tuurilla. On koiria, jotka on omistajia mukavampia ja fiksumpia, mutta niillä on Tukholma-syndrooma. Mä haluaisin kutsua ne kaikki sakustarssi avajaisiin Helsinkiin. Mut susi, se ei oo koira. Ei sun kiltti tyttö, ei sun hyvä poika. Anna suden olla, anna suden olla, anna suden olla. Wow, olipa tunteikasta esiintymistä. Katsojille tiedoksi, Juho Kuusi on haastateltavana lähetyksessä hieman myöhemmin. Jos haluat esittää kysymyksen hänelle, se onnistuu lähettämällä viestin tapahtuman viestiseinälle osoitteessa www.viestiseina.fi@stadinao2 tai twiittaamalla kysymyksesi hashtagillä sakustars. Viestiseinälle voi lähettää myös kannustusviestejä kilpailijoille. Seuraavaksi siirrymme juhlapuheisiin. Ensimmäisenä näemme tapahtuman suojelijan ja yhden maailman parhaista blues-kitaristeista, Erre Lyytisen videotervehdyksen. Tämän jälkeen kisajärjestäjän ja Suomen ammatillisen koulutuksen, kulttuurin ja urheiluliitto Saku ry:n puheenjohtaja Antti Lahden videoterveiset. Erre Lyytinen tässä, moi! On ilo päästä Saku Stars 2020 amisten opiskelijoiden suojelijaksi! Nyt on ollut poikkeusaikoja. Todellakin monella alalla taide ja kulttuuri on tiukalla, mutta onneksi saatiin tämä hybriditapahtuma järjestymään. Ja nyt kilpaillaan. Siihen kaikille hirveästi tsemppiä ja onnea. Mulle itselleni musiikki merkitsee tosi paljon. 7-vuotiaana menin konservatorioon soittamaan viulua ja teini-iässä viulu vaihtui sähkökitaraan. Sillä tiellä olen edelleen ja monia unelmia, mistä unelmoin silloin nuorena, niin on myös toteutunut. Ja mä haluankin sanoa teille kaikille, että se on mahdollista. Aina kannattaa mennä vaan eteenpäin ja unelmoida, koska unelmat toteutuu. Kauheasti tsemppiä teille, voikaa hyvin ja onne. Moi! Tervetuloa Saku Starsiin! Tervehdys Stadista! Tänään on ollut ensimmäinen Saku Stars-päivä, milloin te olette olleet kilpailemassa areenoilla ja alueella. Tämä on ollut upeita hetkiä, paljon sattumuksia ja monien käänteiden kautta keväästä ollaan edetty tähän syksyyn. Ja nyt meillä on hybriditapahtuma edessä. Mä toivotan teille kaikille onnea ja menestystä ja eläkää niitä omia tähtihetkiä ja unelmia näinä päivinä todeksi. Kyllä. Tässä on siis projektipäällikkö Sari Karjalainen, Milan projektikoordinaattori Juha Virtanen. Tervetuloa myös omasta puolestani. Matka on ollut kuoppainen, mutta antoisa. Tervetuloa kaikki yleisön edustajat, Grevin edustajat, kilpailijat. Jengiä on aika huomattavasti täällä mestoilla. Ja erityisesti kilpailijoille onnea suorituksiin. Hyvin sä vedät. See you at the stage. Peace out. Nähdään. Hyvät ystävät. Olette lämpöisesti tervetulleita Saku Stars-kilpailuun. Minä olen Antti Lahti ja olen Saku ry:n hallituksen puheenjohtaja ja haluan jo tässä heti ensimmäiseksi onnitella Stadin ammatti- ja aikuisopistoja tähän Saku Stars-kokonaisuuteen tarttumisesta. Viestikapulan siirto
Saskysta Stadia on onnistuneesti viety lävitse. Kilpailuthan piti jo järjestää keväällä, mutta poikkeusoloista johtuen ollaan ylpeitä siitä, että helsinkiläiset on tarttunut haasteen läpiviemiseen ja vieneet näin syyskuussa sitten lävitse nämä kilpailut. Kilpailujen koordinaattorina Sari Karjalainen ja Juha Virtanen ovat tehneet hienoa työtä ja saaneet oman organisaationsa huoltamaan yhteen hiileen. Kilpailujen nimi on Dream Hard, joka on mielestäni osuva juuri tälle ajan hengelle. Toivotan kilpailijoille sekä kaikille huoltajille onnistuneita kilpailuita. Tiedämme, että teillä on hyvä sakuhenki. Ja tänä vuonna teemme näitä asioita hivenen erilainen. Eli osa kilpailijoista kilvoittelee Helsingissä paikan päällä, mutta osa kilpailee oman koneensa kautta sitten omista oppilaitoksista. Uskomme, että saamme yhteisen vaikuttavan kokonaisuuden ja Saku Stars -perinne siirtyy seuraavalle toimijalle sitten Helsingistä vuonna 2021. Näillä sanoilla olette kaikki lämpöisesti tervetulleita Saku Stars-kisaan. Tsemppiä kaikille! Tapahtuman suojelijan viestiä lainaten aina kannattaa unelmoida, sillä unelmat voivat toteutua, jos yrittää ja menee eteenpäin. Saku Stars 2020 tapahtuman järjestäjänä Stadin AO on poikkeusoloista huolimatta hartiavoimin tehnyt töitä tämän vuoden kilpailuiden onnistumisen eteen. Osalle henkilökuntaa kilpailuiden toteutuminen on saattanut jopa olla unelmien toteutumista, sillä edelliset Saku Stars -kilpailut järjestettiin Helsingissä peräti 60 vuotta sitten. Onko siitä niin kauan aikaa? 60 vuotta! Terveisiä kisajärjestäjälle voi lähettää viestiseinän kautta osoitteessa www.viestiseinä.fi/stadinao2. Seuraavaksi vuorossa Helsingin kaupungin kasvatuksen ja koulutuksen toimialan toimialajohtaja Liisa Pohjalaisen terveiset. Tämän jälkeen siirrymme katsomaan tapahtumaan osallistuvien oppilaitosten logovideon. Ja logovideoon. Hyvät Saku Stars 2020 -kilpailijat, huoltajat, kannustusjoukot, kotiväki, järjestäjät ja yhteistyökumppanit. Otimme vuonna 2019 vastaan haasteen järjestää ammatillisen koulutuksen vuosittainen Saku Stars -kulttuuritapahtuma täällä Helsingissä. Vuodessa 2020 on ollut meille kaikille yllätyksiä, jotka ovat ohjanneet meitä uuteen arkeen, kehittyen ja kehittäen. Saku Stars 2020 Helsinki on elänyt näissä tapahtumissa tilanteen mukana, koko ajan sitoutuneena tapahtuman järjestäjänä. Tapahtuma onkin ottanut merkittävät askeleet tulevaisuuteen, toteutuen nyt ensimmäistä kertaa hybriditapahtumana, johon osallistuminen on kaikille mahdollista. Näin me kaikki olemme nyt osa Saku Stars -historiaa sekä tulevaisuutta jo nyt. Vuosi 2020 käänsi uuden sivun kohti uutta normaalia myös Saku Starsin kulttuurin ja taiteen iloittelun tapahtumassa. Tapahtumaan osallistui yli 300 kilpailijaa sekä livenä että virtuaalisesti, joiden esiintymisten kautta olemme tänään saaneet kokea Saku Stars -hengessä upeita ja koskettavia hetkiä. Livestriimit avaavat nämä kisaajien ainutkertaiset esiintymiset kaikille. Näiden rohkeiden taiteilijoiden ilo ja kulttuurin kiehtova maailma on arvokas pääoma uudistuvaan aikaamme. Luovuudella ja positiivisuudella, toisiamme kannustaen, annamme mahdollisuuden kulttuurin ja taiteen ja siten elämysten innoittaa ja rohkaista meitä kaikkia, kaikkien päivien sekä seuraavien kuukausien aikana. Tanssi, musiikki, runous, eepelit ja kaupunkiin jalkautuva taide tulevat koskettamaan meitä ja antamaan kisaajille tapahtuman teeman mukaisesti mahdollisuuden toteuttaa heidän unelmiansa. Dream Hard. Nyt avaamme kaikille osallistujille ja kannustusjoukoille tapahtumarikkaat hetket elää unelmat todeksi. Toivotan teille kaikille unohtumattomia hetkiä Stadin ammatti- ja aikuisopiston järjestämässä tapahtumassa, jossa koko Helsinki on mukana. Toivotan onnea ja menestystä rohkeille ja taitaville kilpailijoille sekä elämysrikkaita päiviä huoltajille ja kannustusjoukoille.
Kiitän teitä kaikkia jo nyt osallistujina, huoltajina, järjestäjinä ja yhteistyökumppaneina. Yhteinen tavoite luoda unohtumattomia hetkiä ja elää unelmat todeksi on totta jo tänään. Dream hard. Onnea ja menestystä kaikille. Kiitos Kaskon toimialajohtaja Liisa Pohjolainen. Osallistuvien oppilaitosten logovideon lisäksi meillä on myös joukkuevideoita näyttää. Siirrytään joukkuevideoihin. Keuda on valmis. Koulutuskeskus Jedu. Meiltä tulee 7 eri paikkakunnalta edustajia. Meillä on mukana noin 20 edustajan joukkue. Me opiskelijat ollaan vahvasti mukana kulttuuritoiminnassa. Nähdään Saku Starsissa. En tiedä susta, en nyt tiedä sitä lainkaan. En tullut koskaan ketään täällä ikin paikkaan. En tiedä susta, en nyt tiedä sitä lainkaan. Ketään täällä ikin paittaamaan. Ikin paittaamaan. Onpa muuten paljon näitä eri logoja. Kuinka monta osallistujaa meillä oikein on? Aika monta. Yhteensä kilpailuihin osallistuu kilpailijoita tai joukkueita 306. Josta yksilönä tai ryhmänä livenä paikalla 188 ja virtuaalisesti 118 osallistujaa. Kilpailijat tulevat 25 eri koulutuksen järjestäjän oppilaitokselta. Nice. Näissä kisoissa on paljon osaamista ja amispoveria. Osaamisesta puheen ollen muuten. Seuraavaksi siirrytään The Voice of Finlandistakin tutun Francis Asiksen lauluesitykseen. Hän on tunnettu koskettavista balladeistaan sekä voimakkaasta ja ajattomasta äänestään. Francis Assis, ole hyvä. I heard there was a secret chord that
David played and it pleased the Lord. You don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor falls, and a major leaps. The baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Your faith was strong, but it needed proof. You saw her bathing on the roof. Her beauty in the moonlight overthrew ya. She tied you to a kitchen chair. She broke your throne and it cuts your hair. And from your lips she drew the hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Maybe there's a God above, but all I ever learned from love was how to shoot somebody who'd outdrew ya. It's not a cry that you hear tonight. It's not someone who's seen the light, and it's cold and it's a broken hallelujah, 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 ooh, hallelujah, hallelujah. Osallistua myös ennakkosarjoihin, joiden parhaat kilpailusuoritukset palkittiin viime keväänä. Tässä kooste parhaista töistä. Thank you.
todella hyviä suorituksia ennakkosarjoissa. Eeva Salman, Stadin ammatti- ja aikuisopiston Kampus 5 rehtori. Miten menee? Kiitoksia. Olen etuoikeutettu oikeasti, kun saan olla täällä nauttimassa näistä ihanista esityksistä. Tuo Juhon runo oli todella vaikuttava ja aika ajankohtainen. Hän puhui susista ja koirista. Ja sitten tämä Francisin esitys, niin mulle meni kylmät väreet. Eli hirveän ihana fiilis. Varmaan monelle muullekin jäi samanlainen. Onko sinulla omia kulttuuri- tai taideharrastuksia? No, itse asiassa mä oon intohimoinen teatterin kävijä ja oopperan ystävä. Ja tietysti kaikenlainen musiikki oikeastaan laidasta laitaan niin on sellainen ihana asia, joka rentouttaa ja on läsnä ihan arjessa joka päivä. Mitä kilpailulajia aiotte seurata tapahtumassa? Meillähän on aivan ihania lajeja, joita koko joukko opiskelijoita on tekemässä. Ja kuvataiteet mua kiinnostaa äärimmäisen paljon ja kirjoitus, tämä runokilpailu on äärimmäisen mielenkiintoinen. Ja tietysti musiikki, näyttämötaidetta unohtamatta. Et kaikki lajit oikeastaan meillä sykähdyttää ja toimivat sellaisena imurina, että mä haluaisin olla katsomassa kaikkia. Kiitos paljon, rehtori Eeva Salman. Kiitoksia. Seuraavaksi pääsemme seuraamaan tämän päivän livesarjojen palkintojen jakoa kategoriassa näyttämö taide, kilpailulajina lausunta. Palkintojen jako toteutetaan animaationa, jonka on tehnyt Anton Karikoski. Musiikin on säveltänyt Mitro Viitala. Molemmat ovat töissä Digitalents Helsingin mediatiimissä. Olkaa hyvä. Oli piiput ennen puuta, hipit rautaa. Nyt ne kaiken kauniin hautaa. Haudalle laitan kukkasen ja kukoistavan toivon edessä. Tää tunte olin jo monin illoin. Ja Piruhelta kysyin, näitä lempiä saako? Saa! Lempiä saa! Piru rähinöi ja aivan hurjasti pianoa löi. Ei. Vaikeasta tilanteesta aukeaa hieno näköala. Ei ole mahdotonta uusiutua, ei voi olla. Haastattelussa meillä on lavarunoilija Juho Kuusi, joka onnistuneesti avasi Sakustar 2020 tapahtuman. Juho, mikä buugi? Oikein jees, oikein jees. Nice. Juho on Slam Poetryn kaksinkertainen Suomen mestari ja Talent Suomi-finaalisti. Kiitos, että pääsit haastateltavaksi. Kiitos. Mistä saat sun inspiraation näihin sun runoihin ja esiintymisiin? No kyllähän se hyvin paljon kaikkialta tulee. Luonnosta, niin metsästä kuin kaupungeista ja mitä nyt kaikkialla siellä tapahtuu, epäoikeudenmukaisuudesta ja kauneudesta ja mitä ikinä. Miten sä, millainen tämä sun taiteilijan polku on ollut tähän asti? Pitkä ja kivinen. Joo, niin sattuu aina olemaan. Miten sä kannustaisit tai rohkaisit henkilöä, jotka haluaisit niinku aloittaa tämän kulttuurin tai näyttämätaiteeseen tutustumisen? Rohkeasti vaan nimenomaan lähteä tutustumaan eri juttuihin. Ja jos joku juttu ei kolahda, niin se ei tarkoita, että se koko homma olisi huono, vaan kulman takaa saattaa löytyä joku toinen tekijä. Jep. Tai toiset tekijät, jotka tekeekin sitä, mikä kolahtaa. Jep. Onko jotain, niin kuin, mistä kannattaisi aloittaa? Hirveän vaikea sanoa, mikä se oikea paikka nyt sitten olisi. Tsekata paikalliset tapahtumat ja lähialueen tapahtumat. YouTubesta löytyy kaiken näköisesti. Alright. Sitten vielä tällainen yleisön kysymys tähän loppuun, että mikä on sun iso unelma? Vaatimaton pieni kysymys loppuun.
mun vaatimaton iso unelma on, että ihmiset oppii elää sopusoinnus muun elonkehän kanssa. Se oli tosiaan Stian kysymys. Ja joo, mennään näillä. Kiitos Juho. Kiitos itsellesi. Sitten takaisin palkintojen jakoon. Seuraavaksi kategoriassa kuvataide, kilpailijana mallin mukaan 3 parasta suoritusta. Mennään palkintojen jakoon. Ilmeisesti puhelun haastattelussa tämä meidän palkintojen jako. Ja siirrytään sitten seuraavaan haastatteluun, joka tapahtuu puhelin välityksellä. Tässä ihan tuota pikaa soitellaan vielä soitellaan sinne meidän haastateltavalle. Tässä nyt on videota ilmeisesti jäänyt tulematta, niin pitää tehdä vähän kompromisseja, mutta onneksi tämä digitaalinen maailma mahdollistaa meille kaikenlaista. Siellä missä ollaan jo puhelimen päässä, niin minä siirryn tästä sivuun. Moi. Moi Kousar. Hyvä. Ei mennä Kousar, vaan Jarra. Okei. Ai täällä on Jarra ilmeisesti. Hänkin on osallistunut mallin mukaan kilpailulajiin. No. Ensimmäinen kysymys olisi, että mistä sait innostuksen lähteä Saku Stars 2020 kulttuurikilpailun mukaan? No, siis Ruut oli ehdottanut mulle niistä. Mä suostuin siihen. Okei, no niin. Harjoittelit sä paljon ennen kilpailua vai harrastat sä kuvataidetta paljon muutenkin? Ei, mä en harrasta kuvataidetta. Okei, eli sä harjoittelit vaan paljon ennen kilpailua. Siis mä en tee taidetta, mä laulan huomenna. Ai jaa, meillä on sitten ilmeisesti ollut väärinkäsitys. No, kenelle sä suosittelisit huomista laulukilpailulajia? Ja haluatko vielä kertoa, että mikä se laji on, että mihin sä oot menossa? Mä en oo varma mihin. Okei, no ei se haittaa. Mut oikein kiitos haastattelusta ja oikein hyvää esiintymistä huomenna sitten. Kiitos. Näin. No nyt me päästään nauttimaan Rap-laissa esiintyneen Epin suorituksesta. Mä käyn läpi matkaa päässäni pitkin valta teitä. Moottori hajalla ja 20 jäbää meillä. Kyybeli tulee ja biita alkaa selitelle, miten meillä menee elämääkö hyvin etenee. En mä jaksa kuunnella tollaista paskaa. Mieluummin korkka bisse ja me johonkin safkaa. Enkä mä voi tehdä mitään gangsta-räppiä kun nää poliisit. Niin lähden karkuun äkkiä, mut silti sisälläni asuu melko pieni Easy-E. Selläs paska reppu, mut siinä kulkee fiiliski. Mä oon kokeillu kaikki mielen pahoitus räpit. Pikku stagit ja poista kyppi bagit. Isot hosut jalassa ainakin veri kiertää. Suoremman ja vatjalla ero tietää ja tietää. Teil on tonttu lakit päässä ja liian suuret tekot. Teil on siis artisti ekot, mut päällä tanssin mekot. Mari mekko. Heilutetaan peittoon, mut tuutte kuitenkin meijakaan ulos vetään keittoon. Chillaka, katokaa vaikka tähtii. Eli jälkä ainakaan peilissä teitä alkaa mätkii. Haastattelussa meillä olisi seuraavaksi mediapersona artisti Seksikäs Suklaa. Tervetuloa haastatteluun. Siellä meidän mestari. Kyllä, sieltä. Suklaa on tulossa. Laitetaan vielä koneita kuntoon ja saadaan sitten live-juttu sen jälkeen valmiiksi. Meillä on ollut pitkä päivä tänään täällä ja teknisistä ongelmista huolimatta on ollut hyvä fiilis. Ruokaakin ollaan saatu ja päästy vetämään vähän välilepoa tähän. Tässä on mukavat istuimet, tässä ei haittaa yhtään hengalla. Eikä siinä saadaan siellä tullaankin just. Sieltä meidän haastateltavakin saapuu. Juurikin näin. Joo. Tervetuloa. Eiköhän tehdä tilaa Seksikäs Suklaalla. Tässä on mikki. Wagua, fam.
Niin, tervetuloa Seksikäs suklaa. Terve, terve. Meillä olisi ensimmäinen kysymys. Miten sä sait innostuksen lähteä artistiksi ja millainen sun esiintyjän polku on ollut? Rankkaa. Mulla on ollut rankka opettaja, joka sanoi, että tämä biisi on surkea, vedä uudestaan. Ja musta on siisti niin kuin tavallaan kertoo, että se kärsivällisyys, mitä tarvitaan musanta, jos se ei ole helppo. Se ei oikeasti oikein. Joillekin se saattaa olla hyvä tuuri, että päiväaikaan susta tulee tähti, mutta se on paljon parempi kuin hiljaa hyvä tulee. Se on aina, kun sä syöt pastaa, sun vatsa täytyy, sä nukahdat uudestaan, syöt lisää. Mistä sä saat inspiraatio sun sanotuksiin ja esiintymiseen? Mä katson aika paljon ranskalaista räppiä niin kuin ulkomailla, katson miten niin kuin esiintyjät liikkuu lavalla, miten ne katsoo yleisöä. Vaikka välillä sä oot keikalla, sä oot niin kuin räppää, mutta sä näet, että yleisössä kukaan ei liiku tai mitä. Jengi on vaan puhelimella. Sun on pakko niin kuin näyttää se hyvä fiilis, että oikeassa nautit omista biiseistä. Et niin kuin mä tykkään vaan katsoa, miten muut tekee ja pysyn omalla kaistalla, että vitsi mä haluan vielä olla vielä parempi kuin tää. Mitkä on sun kiinnostusten kohteet sit niin musiikin ulkopuolella? Mitä sä tykkäät tehdä? No, mä tykkään ruoasta, sit mä tykkään välillä niinku käydä niinku salilla. Mutta mä tykkään aika paljon niinku tyyli katsoa musadokkareita tai jotain rikosdokkareita. Et niinku musta on kiva niinku aina niinku tutki historiaa, niinku mitä on tapahtunut. Et niinku pelaaminen on vaan liian tylsä mun mielestä. Sulla pitää olla aika rikas, että sä jaksat pelaa kaikki päivät. Joo, kiitos haastattelusta. Kiitos, kiitos. Seuraavaksi olisi bileet kattoo ja me päästään esiintämään Seksikäs suklaa. Jei, jei, jei. Jos sulla ei oo mitään, babe, mä voin viedä sun Itä-Keskus. Mä voin näyttää sulle paikkoja. Yeah. Baby on mun day one. Mä muistan McGregor sama mun jo sit kun mä breikan. Oo mun day one. Et tarvi meijän pysytämiseen koko armeija. Kautta kiven ja kannon, että muista kaikkien tuen mitä annoit. Melu mä Rambo. Jalat jykyvästi maassa niin kuin puukanto. Ei lähe mitä leijuu. Yks on day one. Moni voi olla day two. Moni itä ei tuu. Vaan sä usko siit ei muut, baby. Me lähetään reissu. Sä lulit etelää, mut mä itä vein sut. Sä teit mulle fufu neljältä. Sit mä tiesin et sä oot mun day one. Jos sulle ei oo mitään, babe, mä voin viedä sut itä. Mä voin näyttää sulle paikoja. Oh mun homie, just noin. Jos sulle ei oo mitään, just siellä baby girl. Mä oon nähdä sen liikun, katso mua silmi kun puhuu. Mä voin näyttää sulle paikoja. Sun sydäntä kuunteli. Ja uskoit mun unelmiin. Joten jos sulle ei oo mitään, voi viedä sut itä. Ei, Prince Yusuf, Prince Yusuf, Prince Yusuf. Prince Yusuf, tule näin. Mulla on mustat timpset jalas, baby. Musta takki niinku Undertaker. Mä oon idässä kuolematon. Huuda uufeli, kun mä seison mersokadon. Nuori komea ja ladattu. Suklakalenteri avattu. Idän Bill Gates, osta koton tein vasta. Ja tänä viesti blondei. Mut sä oot mun homie. Aina mun jo joka piti aitona, kun mä pojat nousin. Sä oot mun day one. Vaik nää mut feida, niin sä seivaat, babe. Ennen täytin lomakeita. Nyt mä ostan osakeita. Mä tiesin ette mee, koska erota. Kun sä teet mulle injara ja berona. Joten jos sulle ei oo mitään, babe, mä voin viedä sut itä. Mä voin näyttää sulle paikoja. Homie, ekas päiväs lähti. Joten jos sulle ei oo mitään, babe, mä voin viedä sut itä. Mä voin näyttää sulle paikoja. Just noin, pidä sun kaveriksi kädessäkin, just noin. Ekas päiväs lähti. Sun sydäntä kuunteli. Stress. Ja uskoit mun unelmiin. Joten jos sulle ei oo mitään, voin viedä sut itä. Hey. Ja mä voin näyttää sulle paikoin. Oh mun homie, ekas päiväs lähtien. Shout out Prince Yusuf, shout out mun koko fan man. Ai ette, ihana tuolla viisi. Let's go to Kontola, let's go back to the Kontola, let's go to the back Kontola. Siellä kotopuolella, nyt sä voit heilu.
Dos de la henges mukana. Ei, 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 ei. Bussi täynnä somalle, no kyl. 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 Niku 97, ha! 97. Niku 97, Kontula kentällä, no kyl. Niku 97. Niinku 97 Kontula kentällä. Koko moo, koko squad, klubi täyty kokonaan. Sä tulit tilataksin, me tultiin yödössä. Sulla on 50 tonttu, meil on 50 sompu. Pussi täynnä somaletku Kontula kentällä. No kyl, elämä on kova Kontula kentällä. Ne pysytään nyt meidäs maihin noussu kengällä. Pussi täynnä somalet, iso kolari. Puhokses ne riitele, onks pop daddy somalle. Bussi täynnä somalle, no kyl. Bussi täynnä somalle, no kyl. Bussi täynnä somalle, no kyl. Bussi täynnä somalle, kyl sitä korpa, just noin. Oh shit, niinku 97. 97. Niinku 97 Kontula. Remix! Niinku 97. 97, shout out to Hanan. Kontula kentällä. Voila! Mä tulin ja mä annoin 10 äijä ulos, vanno kannoin. Tää lähtee kaikille Kontula. Itykset Vuosaaris, miss vaan on sompuja. Paraimaat pääl, kun mä astun raksi. Söin niin paljon lähihimataksi. Puolet somalleit, väitä ette kännä. Pussi täynnä somalleit, kun 90. Pussi täynnä somalle, somalle, pussi täynnä somalle, mä kuulen! Somalle! Pussi täynnä somalle, no kyl! Somalle, pussi täynnä somalle, no kyl! Somalle! Niinku 97, 97, niinku 97, Kontula kentällä, no kyl! Niinku 97, 97, niinku 97, Kontula kentällä, kiitos! Kiitos kaikki artistit ja vieraat sekä tietenkin te katsojat seurastanne. Kisastudio päättää tältä päivältä tähän, mutta meillä on pieniä asioita vielä, että katsojille tiedoksi tuloksia rap-lajeissa ei ole vielä tullut. Teksti EP-esityksessä oli siis virallinen. Kiitos. Ja pahoittelemme paljon tästä. Huomenna jatketaan. Kilpailulajien striimejä voit katsoa aamusta alkaen osoitteissa www.sakustars.fi/2020. Muistakaa iloita myös kanssamme sosiaalisessa mediassa. Hashtagillä Sakustar ja Sakustar 2020. Lisäksi viestiseinälle voi lähettää kisaterveisiä ja hyvää menoa osoitteessa www.viestiseina.fi/starinao2. Nähdään huomenna virtuaalisesti. Est-ce qu'avec mon corps du Nord? Yes, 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 yes. Goodbye, goodbye.